näytä hypeukkuja. Ihan vittu No, I'ma still lose the battle. I didn't even have HP, it's fucking weird. Nah, I don't know, man. Normally when you get shot, you're gonna flinch like a fucking monkey. Yeah. I still got like 4 shots in him and he didn't even get 2. That's fucking ridiculous, man. He's in the right corner, yellow. In the little corner. Dude, I'm pushing you. Look at the dumb. He's so dumb. He's getting outplayed on the fucking rock. Oh my god! Nothing top. I'm just gonna keep AI to help out. Varmaan se on siinä välissä. Siinä lähellä. Ihan varmasti jos se. Tuo näytti varmaan se out of context Mikko Naatilta. Taas. Äkän moli apa. Aper. Aper. Alami. Aper. Alos. Shortti paljon tuli sä voit. Jees. Mä pitää. Tästä nyt. 2A, itse A. Deploying flashbang. Se pokka mennä ilman shiftiä ylös. Sä et lähti kukaan on noin retu. Aina vaan tulee AK-lippu yleisöstä. Nousee, nousee, nousee! Nousee! Ei vittu oikeesti noussut! Kun kato omaa, niin näkyy vaan perse! Ei vittu! Little falsely skin. Last connector. Tuli ulos sen. Just sanomus. No vedään o... Kahvi sinne mutkan. Ei saa. Go, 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 people, go. Hai. Hai. Se oli vähän näin yhtä vasentainen kuin... Hello guys. Hi, hello. Let's push A. Let's push A guys. Molota yli. Molo, molo, äh! Se on vähän mun smoke, heve. Näköjään, liian pit. Missä se on? Aalla vai? Joo. Planttiboksella. Se on pankissa. Oma erittäin maata sitä. Wow, I killed you. Arssi. Oliko taas tommonen naatti, joka tuli suoraan niinku perseen käy? Itse meillä rykistelee vittu 7 HP:lla. 1000 vuoden hiipimisen takana. Do it for the cox. Ai saa, semmonen AK. Sitä hyppää vittu tässä 6
Apua, apua, stay on.